Tämä mun esitys koostuu tällaisista oikeastaan viidestä teemasta. Eli ensimmäisenä ajattelin, en mitään hirveän pitkää teoriaosuutta tule käymään läpi, mutta jonkun verran puhuisin traumatisoitumisen kokonaisvaltaisista vaikutuksista lapsen kehitykseen ja siitä, miten sitten tällainen kehityksellinen näkökulma pystyttäisiin ottamaan haltuun hoitotyössä tai näissä kohtaamisissa lasten ja nuorten kanssa. Sitten seuraavaksi puhuisin vähän kahdesta hoidon kulmakivestä, jos nyt näin voidaan sanoa, eli vakauttamisesta ja trauman käsittelystä. Ja myöskin siinä vaiheessa katsottaisiin tuommoinen lyhyt video traumainformoidusta organisaatiosta niin kuin käsitteenä ja mikä sen rooli tässä kaikessa sitten on. Sitten puhuisin lyhyesti vanhemmuudesta ja traumasta. Ja sitten jonkun verran vielä, koska meillä on ollut useita hankkeita maahanmuuttajalapsiin ja erityisesti pakolaistaustaisiin lapsiin ja nuoriin liittyen, niin puhuisin vähän tästä ryhmästä sitten tämän trauman näkökulmasta. Ja sitten ihan lopuksi esittelisin, mitä uutta voisi olla tulossa tai mihin suuntaan voitaisiin mennä, jos tällaisia uusimpia tutkimustuloksia haluttaisiin hyödyntää vielä entistäkin paremmin. Mutta ensin siis hiukan traumatisoitumisen näistä kokonaisvaltaisista vaikutuksista lapsen kehitykseen. Nyt ehkä teknisenä asiana tässä kohtaa haluaisin sanoa, että jotkut kuvat tässä mun esityksessä saattaa olla vähän semmoisia liian pieniä, että niistä on vaikea nähdä tai vähän epäselviä, mutta koittakaa olla välittämättä siitä, koska kuva on enemmänkin vaan ehkä semmoinen muistin apuväline mulle itselleni tähän kertomiseen ja pyrin selittämään aina niin kuin tarkasti, mitä se kuva tarkoittaa, että ihan kuuntelemalla saa selville sen ytimen, eikä kuvaa sinänsä tarvitse nyt niin yksityiskohtaisesti nähdäkään. Eli kun mietitään lasta, joka joutuu kokemaan jotakin traumatisoivaa, traumatapahtumia elämänsä aikana, niin joudutaan vastakkain tällaisen kehityksellisen noidankehän kanssa. Ensinnäkin tässä vaiheessa haluan vielä kiittää edellistä esitystä siitä, että nämä käsitteet trauma, traumatisoituminen, väkivallalle altistuminen ja niin edespäin ja diagnoosit myöskin tuli siinä oikein hyvin käsitellyksi ja vaikka näistä käsitteistä ei aina myöskään kentällä vallitse ihan yksimielisyyttä, niin voin ihan sanoa, että itse pystyn allekirjoittamaan myöskin kaikki ne määritelmät, mitä äsken kuultiin ja voisi ollakin ihan hyvä, että nyt tätä mun esitystä seuratessanne niin pidätte mielessä kaiken, mitä äskeisessä esityksessä kuultiin, koska moni asia, mä en niitä enää kertaa, enkä lähde niin kuin määritelmiä purkamaan auki, vaan menen ikään kuin suoremmin sitten asioihin ja luotan siihen, että edellisen esityksen määritelmät pätee tähänkin. Eli tosiaan, kun lapsi kehittyy, niin oikeastaan kuka tahansa lapsen arkista toimintaa seuraava voi havaita, että voimavarat on kiinnitettynä hyvin niin kuin kiinteästi ja voimakkaasti niille ikäkaudelle tyypillisiin kehitystehtäviin. Eli kun lapsi opettelee kävelemään tai lukemaan tai olemaan kavereiden kanssa tai itsenäistymään, niin se on täyttä työtä ja todellakin ne kaikki voimavarat kuluvat ikään kuin siihen, että tästä kehitystehtävästä selvitään ja päästään eteenpäin ja se pystytään ottamaan haltuun. Mutta sitten kun lapsi joutuu joko pitkittyneesti tai väliaikaisesti elämään tällaisissa haitallisissa olosuhteissa, niin tämän normaali kehityksen joukkoon alkaa ikään kuin tunkea tällaisia lisäkehitystehtäviä, joista on sitten vaade selviytyä niiden tyypillisten kehitystehtävien ohella.
Eli käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että kun lapsen mieleen tunkeutuu järkytystä, pelkoa, toistuvia huoliajatuksia, niin ne alkaakin vaatia käyttöönsä niitä taitoja ja voimavaroja, jotka täytyisi olla optimaalisen kehityksen saavuttamiseksi käytössä ihan niihin arkipäiväisiin, jokapäiväisiin isoihin tehtäviin, joita lapsella on meneillään. Ja todella sitten, jos näin käy, että lapsi joutuu tällaisista lisäkehitystehtävistä suoriutumaan trauman vuoksi, niin ne ikäkaudelle tyypilliset kehitystehtävät tosiaan jää sinne jalkoihin, niiden suorittaminen häiriintyy tai saattaa jopa estyä. Tämän vuoksi lapsi saattaa vaikuttaa nuoremmalta tai haavoittuvammalta kuin mitä siihen hänen ikätasonsa nähden olisi oletettavaa. Ja mikä tästä tekee surullista ja vaikutuksiltaan pitkäaikaisempaa, on se, että ne tavat havainnoida itseä ja ympäristöä, prosessoida tietoa ja reagoida siihen voivat muuttua suhteellisen pysyvästi. Ja tutkimukset on osoittaneet, että mitä enemmän näitä kehitystehtäviä jää niin sanotusti välistä tai suorittamatta, niin sitä enemmän mielenterveyteen ja käyttäytymiseen liittyviä vaikeuksia ilmenee pitkällä aikavälillä. Ja se toki saa sitten aikaan sen, että se seuraavan kehitystason tehtävä tulee taas haasteellisemmaksi. Eli tavallaan se pyörä jatkaa pyörimistään, koska sieltä niitä alemman tason kehitys saavutuksia puuttuu ja on vaikeaa rakentaa esimerkiksi ihmissuhteiden suhteen sellaisia niin kuin rakentavia ja pitkäaikaisia ja toimivia ketjuja ja suhteita, jos ei ole alun perinkään pystytty rakentamaan luottamusta ja käsitystä siitä, miten toisen ihmisen kanssa voi turvallisesti olla. Eli tämä on yksi asia, joka niin kuin ajatuksellisesti voi olla hyvä pitää niin kuin traumatisoituneen lapsen ja nuoren kohtaamisen työkaluna tai lähtökohtana, että ymmärtää tämän niin kuin syklin, miten järkyttävät tapahtumat, haitalliset tapahtumat vaikuttaa tosiaan elämän etenemiseen ja lapsen optimaaliseen kehitykseen. No sitten toinen tällainen, ja tämä on nyt se esimerkki suttuisesta kuvasta, mutta älkää välittäkö siitä, selvitän mitä tällä kuvalla haen. Eli toinen semmoinen yksi iso asia lapsen kehityksessä on tunteiden säätelyn kehitys. Ja tässä on kaksi kuvaa, jotka osoittaa sitä, kuinka paljon haasteellisemmaksi tunteiden käsittelyn suhteen elämä muuttuu, jos niin kuin tällaisten yksittäisten tai väliaikaisten traumatapahtumien lisäksi taustalla on tämmöistä varhaista, haitallista ympäristöä tai jopa lapsuuden kaltoinkohtelua, eli tällaista pitkäaikaista lapseen kohdistuvaa väkivaltaa tai muuta kasvuympäristön haitallisuutta tai puutetta. Eli ykköskuva lähtee siitä, tai tämä ylempi kuva, että jos lapsi tai nuori kokee tämmöisen akuutin traumatapahtuman, mutta hänellä ei ole mitään aikaisempaa tällaista stressaavaa kasvuympäristöä, niin toki hän saattaa siitä traumasta kärsiä ja hän niin sanotusti herkistyy traumavihjeille ja tulee tällaisia traumaoireita ja jopa sitä tunnesäätelyn vaikeutta pidemmästikin. Mutta hoidollisesti ajateltuna kuitenkin tällainen tilanne, jossa trauma-altistus on suhteellisen lyhytaikaista tai tällaista niin kuin kertaluontoista, niin tilanne on paljon helpompi ja sen purkaminen on helpompi ja tunteiden säätelyä on mahdollista tukea
sitten tästä tapahtumasta käsin tai ylipäätään voidaan ajatella, että kunhan tämä yksi traumatapahtuma saadaan käsiteltyä ja sen oireisto hoidettua, niin lapsi pystyy suhteellisen helposti palaamaan sille edeltävän toiminnan tasolle tai toimintakykynsä tasolle. Mutta sitten taas alempi kuvio kertoo meille vähän erilaisesta tilanteesta, eli siitä, että oikeastaan alusta lähtien jopa geneettisesti, mutta myös sitten ympäristötekijöiden näkökulmasta se varhaislapsuutta on leimannut haitalliset kasvuolosuhteet, ehkä juuri lapseen kohdistunut henkinen ja fyysinen väkivalta, lapsuuden kaltoinkohtelu, laiminlyönti ja niin edelleen. Ja tällöin tilanne on se, että lapsi oikeastaan sitten lähtee kohtaamaan jokaista uutta traumatilannetta niin kuin tällaisesta huonosta tunteiden säätelyn näkökulmasta käsin. Eli toisin sanoen hänellä ei ole samanlaisia valmiuksia selviytyä uusista traumatapahtumista, koska hänen kykynsä säädellä pelkoa, vihaa, syyllisyyttä ja niin edelleen on heikentynyt tai puutteellinen. Ja tämmöinen yleinen tunteiden säätelyn häiriö paitsi altistaa tosiaan traumatisoitumiselle, niin toki myös häiritsee sitten sitä traumasta toipumista. Ja sen takia myös tästä näkökulmasta tällainen haitallinen noidankehä voi syntyä, koska juuri ne asiat, joita tarvittaisiin traumasta selviytymiseen, eli kyky säädellä tunteita, kyky nimetä tunteita tai niin kuin toimia, ilmaista niitä tunteita tai muuttaa ajatuksiaan tai tunteita johonkin tilanteeseen liittyen, niin juuri nämä taidot ovat niitä, joita lapselta on lähtökohtaisestikin puuttunut. Ja mun mielestä tämä on se asia, mikä myöskin trauman hoidossa usein näkyy, että joudutaan lähtemään niin kuin rakentamaan sitä trauman hoitoa paljon niin kuin perusteellisemmista lähtökohdista käsin. Ja tämä tunteiden säätely on yksi sellainen elementti, jota joudutaan ottaa haltuun siinä traumahoidon aikana yhdessä lapsen tai nuoren tai perheen kanssa. Ylipäätään lapsi on haavoittuvampi kuin aikuinen noin yleisesti ottaen traumatisoivissa kriiseissä. Tästä edellisessä esityksessä kuultiin jo hyvin, eli en pysy tässä diassa nyt kovin kauaa. Eli tosiaan lapsella on vähemmän tämmöisiä aikaisempia selviytymisen kokemuksia. Hän ei voi ikään kuin ajatuksissaan luottaa siihen, että ok, nyt tuntuu hirveältä, tuntuu etten selviä, mutta aikaisemminkin olen selvinnyt ja se on mahdollista ja kohta tuntuu paremmalta. Et lapselle ne traumatisoivat kriisit saattaa olla enemmän tällaisia uusia ja ainutkertaisia. Lapsi on toki myös fyysisesti, psyykkisesti ja emotionaalisesti riippuvainen vanhemmistaan ja näin ollen myös vanhemman mahdollisista traumareaktioista tai kyvystä säädellä omia tunteitaan. Ja tähän mennään sitten myöhemmin tässä esityksessä tarkemmin. Tosiaan tämä, mistä ensimmäinen dia kertoi, eli kriisit ovat myös päällekkäisiä. Siinä on normaaleja kehityskriisejä rinnalla, joista lapsi yrittää parhaansa mukaan selviytyä. Mahdollinen aikaisempi traumahistoria, no se pätee toki meihin kaikkiin lapsiin ja nuoriin ja aikuisiin. Lapsen psyykkiset puolustusmekanismit on vasta kehittymässä, eli sitä repertuaaria, millä aikuinen pystyy tosiaan järkyttävistä tapahtumista selviytymään, ei ole vielä niin laajasti, ja lapsi joutuu luottamaan sellaisiin kehittymättömämpiin puolustusmekanismeihin kuin aikuinen.
johon liittyy esimerkiksi lapsen niin kuin taipumus syyllistää itseään voimakkaasti tällaisista tapahtumista, niistäkin, joihin hän ei toki olisi pystynyt omalla käytöksellään vaikuttamaan. Ja samaan asiaan liittyy tämä tiedon käsittelyn ja tunteiden prosessointiin liittyvän kapasiteetin puutteellisuus. Eli lapsi todella on hyvin itsekeskeinen, niin kuin kehityksellisesti hänen kuuluukin olla, ja se tulee esiin paitsi hyvässä, eli siinä, että lapsi toivoo, että häntä katsotaan ja hän on huomion keskipiste ja hänen taitojaan ihaillaan, mutta myöskin sitten pahassa, eli silloin kun tapahtuu jotakin kielteistä, niin lapsi usein ajattelee, että sen on pakko liittyä jotenkin siihen, mitä hän on tehnyt, ja että hänellä olisi ainakin ollut mahdollisuus estää nämä tapahtumat. Ja tämä on mun nähdäkseni tärkeää juuri kans aina, kun lapsia ja nuoria kohdataan tämmöisten järkyttävien tapahtumien jälkeen, muistaa se, että todennäköisesti jossakin kohtaa mielessä on saattanut käydä tai se on lähes koko ajan mielessä lapsella, että mitä itse on tehnyt väärin tai miten olisi voinut estää nämä tapahtumat. Ja se on hyvä ottaa puheeksi. Ja se lähtee tosiaan ihan, että kehityksellisesti siitä, että lapsella on taipumus tosiaan hyvässä ja pahassa nähdä asiat itsensä kautta. Tästäkään en puhu sen enempää, ja taas on aikamoinen häkkyrä tässä kuvassa, johon en mene sen syvemmin, totean vain, että hienoja meta-analyysejä on jo 10 vuotta sitten resilienssistä tehty. Kertaan vaan sen, mitä aikaisemmassa esityksessä sanottiin, eli todellakin täytyy muistaa se, että lapsi on paitsi haavoittuva, niin myös resilienssiä esiintyy. Eli meillä on paljon, tai lapsilla on paljon suojaavia tekijöitä, jotka tarkoittaa nyt juuri näitä hyviä ihmissuhteita tai hyvää kognitiivista kapasiteettia tai kykyä luovuuteen, itseilmaisuun, taitavaa fyysistä suoriutumiskykyä tai jotakin, ja se suojaa häntä silloin, kun jotain traumatisoivaa tapahtuu. Eli se ikään kuin tekee puskurin siihen haitallisen tilanteen ja lapsen väliin. Ja sitä kutsutaan suojaavaksi resilienssiksi, joka tässä kuviossa on Health Protection Mechanism -nimikkeellä. Mutta sitten on myös korjaavaa resilienssiä, ja nämä on siis kaikki nyt useista eri tutkimuksista esiin tulleita resilienssin muotoja. Eli myös silloin, kun väliaikaisesti käydään siellä haitallisen tai mielenterveyden järkkymisen tai ylipäätään terveyden järkkymisen puolella johtuen näistä traumatapahtumista, niin yksi resilienssin muoto on se, että sieltä kuitenkin tullaan suhteellisen nopeasti ylös, eli pystytään saavuttamaan, siis jopa ilman ammattilaisten apua, pystytään saavuttamaan se traumaa edeltävä toimintakyvyn taso suhteellisen helposti ja nopeasti. Ja jotkut ihmiset on erityisen resilienttejä tällä tavalla, eli vaikka he väliaikaisesti kärsisivät, niin sieltä kuitenkin noustaan. Ja sitten viimeisenä resilienssin muotona on tämmöinen terveyttä edistävä resilienssi, jota joskus kutsutaan myös rokoteresilienssiksi, eli se tarkoittaa juuri sitä, mihin Laurakin viittasi, että edellisistä traumatapahtumista paitsi, että ne voi toimia riskitekijänä ja haavoittavana tekijänä, niin joskus ja joillekin ne saattaa myös toimia tällaisena resilienssitekijänä niin, että lapsi joutuu sen traumatapahtuman aikana kehittämään sellaisia taitoja ja mekanismeja ja psyykkistä vahvuutta, joka auttaa häntä kohtaamaan seuraavan samanlaisen tai vaikka erilaisenkin traumatapahtuman. Ja tämä on sellainen asia,
joka voi olla hyvä myöskin lasten kanssa työskennellessä muistaa mainita silloin tällöin heille, että on todella niin, että ne, jotka saa elää suojattua ja hyvää lapsuutta, ja ajattelisin, että nuorille etenkin tämä ehkä aukenee hyvin, että lapset, jotka saavat elää turvatuissa olosuhteissa ja optimaalisissa olosuhteissa, niin heidän ei tarvitse myöskään koskaan kehittää kaikkia niitä keinoja ja mekanismeja, psyykkisiä taitoja, joita sitten taas lapsi tai nuori, joka elää haitallisissa olosuhteissa on, tai joutuu kehittämään. Ja sen tähden joissakin asioissa, joillakin elämän alueilla saattaa olla niin, että tällainen kaltoinkohdeltu tai traumatisoitunut lapsi niin kuin kukoistaakin aikuisena tai hän pystyy johonkin poikkeuksellisen hyvään elämänsä aikana, koska tosiaan siellä on kehittynyt asioita, jotka eivät olisi muuten missään nimessä päässeet kehittymään. Eli tällaista kolmea resilienssin muotoa on olemassa ja näitä kaikkia me voidaan lapsissa ja nuorissa nähdä, jos pidetään silmät auki tälle mahdollisuudelle myöskin. Mutta kuten sanottu, resilienssin ilmeneminen ei tokikaan saa olla este tai este puuttua asioihin tai se ei saa estää tarjoamasta apua näille lapsille ja nuorille. No, miten sitten tätä kaikkea tosiaan voidaan huomioida hoitotyössä? Mä ajattelisin, että niinkin yksinkertainen asia kuin se aito kiinnostus ja ajan käyttö lapsen ja perheen kehityshistoriaa kohtaan. Eli käytetään aikaa siihen ja selvitetään sitä, mitä askelmia lapselta on mahdollisesti jäänyt puuttumaan kehityksestään, mihin aikakauteen hänen kehityksessään nämä pahimmat tapahtumat ovat osuneet, mitä hän on juuri silloin ollut oppimassa tai mitä hänen olisi pitänyt olla oppimassa juuri siinä kehitysvaiheessa. No sitten resilienssin näkökulmasta tosiaan se vahvuuksien kartoittaminen ja aidosti niiden huomiointi hoidossa. Nyt välillä musta ehkä näyttää siltä, että vahvuuksia jo kartoitetaan aika hyvin, kyllä, mutta se jää monesti sinne checklistin tasolle, että niitä ei sitten kuitenkaan siinä myöhemmässä hoidossa tai asian käsittelyssä päästä niin kuin hyödyntämään niin paljon kuin voisi olla mahdollista. Et tavallaan se, että mitä kaikkea keinoja itse keksiikään siihen, miten vaikkapa luovuutta tai sitä hyvää fyysistä suorituskykyä tai empaattisuutta tai kyky solmia uusia ystävyyssuhteita ja ylläpitää niitä, kykyä hyvää tämmöistä ongelmanratkaisukykyä tai mitä ne vahvuudet sitten onkaan, miten niitä hyödynnetään hoidossa tai sitten lapsen arjessa niin, että hän voimaantuu todella näistä omista vahvuuksistaan. Ja sitten siitä yhdestä kuvasta ehkä viestiksi voisi jäädä se, että se tunnesäätelyn vaurioitumisen taso otettaisiin jotenkin traumahoidon elementtien valinnan lähtökohdaksi. Eli tarkoittaa sitä, että jos meillä on tieto siitä, että tunteiden säätely todellakin on hyvin vaurioitunutta, kykyä ilmaista tai edes tunnistaa omia tunteitaan ei ole, niin silloin meidän hoidossa pitäisi olla erityisesti, tai sen pitäisi ehkä lähteä niistä elementeistä, jotka tukevat ensinnäkin sitä tunnepuolta ja kykyä niin kuin lähteä keskustelemaan asioista tai ottamaan vastaan sitten muuta hoitoa. Eli tämmöisiä asioita tosiaan tästä lapsen kokonaisvaltaisesta kehityksestä suhteessa sitten trauman kohtaamiseen. No sitten mennään tämmöiseen ikiaikaiseen ehkä kysymykseen siitä, että
kun lapsi on kokenut jotakin järkyttävää, niin tuleeko enemmänkin lähteä siitä, että se arki pidetään vakaana, häntä tuetaan selviytymään arkipäiväisistä askareista, perhettä tuetaan selviytymään niistä, eikä niin paljon puututa siihen itse traumatapahtumaan, ei ikään kuin rasiteta lasta tai nuorta niillä asioilla, vaan tosiaan pidetään se arki ja sen hetkinen tilanne siinä hoidon fokuksessa. Vai lähdetäänkö me palaamaan siihen traumatapahtumaan, käsittelemään sitä ja puhumaan sen aiheuttamista reaktioista ja jopa oireista sitten, miten ne ilmenee nykypäivässä, nykyhetkessä. Ja tästä ajattelisin, että vastakkainasettelun aika tämän suhteen on ohi, eli voidaan tunnustaa, että näitä molempia todellakin tarvitaan. Ja että kyse on enemmänkin näiden tukitoimien ajoittamisesta ja eri työntekijöiden ja myös muiden ihmisten roolista näissä molemmissa. Eli se, miten, koska on aika vakauttaa, koska on aika käsitellä traumaa, kuka sitä tekee, missä näitä toteutetaan ja miten ikään kuin tämä eri viranomaisten tai auttavien tahojen roolitus tässä menee niin, että se hoito on oikeasti tehokasta ja oikein ajoitettua. Tähän liittyy tämä trauma-informoitu organisaatio, josta kohta vähän lisää. Jotenkin sen trauman käsittelyn lähtökohtana mä ajattelen sitä, että se on rohkeutta astua mukaan lapsen tai nuoren sisäiseen maailmaan, siis siihen maailmaan sen trauman suhteen, missä hän jo on. Eli trauman käsittelyä voidaan puhua myös altistamisesta, tarvitaan silloin, kun trauma todellakin on jäänyt elämään nykyhetkeen ja aiheuttaa oireita ja arkipäivän niin kuin hankaluutta ihan lähes päivittäin. Eli tulee näitä väkisin mieleen tunkevia mielikuvia, elämä kapeutuu välttämisoireiden vuoksi tai lapsi on jatkuvasti yli- tai alivireä eikä pysty oppimaan. Ja silloin usein on niin, että meidän on pakko palata siihen traumatapahtumaan ja etsiä niitä vihjeitä, että miksi nämä tietyt elementit ovat jääneet lasta häiritsemään ja elämään. Ja tämä sitaatti, mä luulin, että sä et ole vielä valmis siihen, viittaa erään Suomessa vierailleen brittiprofessorin kertomukseen siitä, kun hän oli hoitanut monta vuotta erästä nuorta tyttöä ja he olivat hänen elämäänsä pitkälle käsitelleet ja joku vaan aina jotenkin sitten esti kuitenkin tätä lasta tai tätä nuorta tyttöä voimasta paremmin ja lopulta kävi ilmi, että taustalla oli sitten tällainen lähisuhteisiin liittyvä seksuaalinen hyväksikäyttö. Ja tämä professori, joka oli siis myös terapeutti, kertoi, että hän kysyi sitten tältä tytöltä, että miksi ihmeessä sä et sanonut tätä aikaisemmin, että me oltaisiin päästy käsittelemään tätä ja varmasti niin kuin eteenpäin jo aikapäiviä sitten, jos olisit kertonut tämän, että mistä oli kyse. Ja tyttö vastasi siihen, että mä luulin, että sä et ole vielä valmis siihen. Ja mä ajattelin, että tämä on semmoinen tärkeä asia, tai muistutan tästä myös aina itseäni, että se kysymys, mikä tällaisten lasten ja nuorten kanssa pitää esittää niin kuin kerta toisensa jälkeen myös itselle, että olenko minä niin kuin ammattilaisena valmis kuulemaan kaiken sen, mitä sieltä sitten voi tulla ja että se on tärkeää, että lasten ja nuorten elämässä on sellaisia henkilöitä, että he voi luottaa, että jos on halu ja kyky kertoa, niin on myös henkilö, joka sen kertomuksen kaikessa karuudessaan ja karmeudessaan pystyy ottamaan vastaan.
Ja kaikkien ei tokikaan tarvitse tällaisia henkilöitä ammattinsa puolestakaan olla, mutta meidän tarvii varmistua siitä, että niitäkin henkilöitä on. Ja niin kuin miettiä se, että kenen rooliin se tässä palveluketjussa tai hoidonketjussa sitten kuuluu. Nyt tosiaan hetken päästä voitaisiin katsoa tällainen lyhyt video traumainformoidusta organisaatiosta. Ajattelisin, että sekä vakauttamisen että trauman käsittelyn näkökulmasta onnistumisen kulmakivinä on koko ajan se, että me pystyttäisiin traumatisoituneelle lapselle ja nuorelle tarjoamaan ennakoitavuutta siitä, mitä on tulossa, mihin meidän toiminta tähtää, turvaa siitä, että lapselle tai nuorelle tulee kokemus siitä, että ainakin tässä hetkessä tämän tunnin, puolentoista tunnin ajan hän on turvassa, mikään ei häiritse, hänen ei tarvitse pelätä, että jotain pahaa tapahtuisi juuri nyt. Siihen, että hänellä on mahdollisuuksien mukaan, ja tähänkin viitattiin edellisessä luennossa, myös omaa kontrollia niihin tilanteisiin. Englannin kielen sanaa agency käytettiin siinä, eli mistä lapsi tai nuori voi itse päättää, mitä elementtejä siihen tapaamiseen, kohtaamiseen hän voi tuoda, jotka on niin kuin hänen omia juttujaan ja mistä hän voi päättää tai olla vastuussa. Ja sitten tämä luottamus, eli lähtökohtaisesti esimerkiksi kaltoin kohdelluilla lapsilla toki ei ole sitä tarvetta tai niin kuin, ei ole mitään syytä, miksi he luottasivat ihmisiin. Se täytyy jotenkin ymmärtää, että me ei olla, tällainen lapsi ei ole tosiaan oppinut luottamaan. Hänellä ei ole mitään syytä lähteä siitä oletuksesta, että uusi kohtaamani ihminen olisi hyvä, vaan se luottamus pitää todella rakentaa aina uudelleen uuteen ihmiseen, ja se voi viedä aikaa ja olla haastavaa. Mutta siis ennakoitavuus, turva, oma kontrolli ja luottamus on niitä asioita, jotka saa sitten nämä kohtaamiset mahdollisesti onnistumaan. Mutta se ei koske pelkästään traumahoitoa tai traumaan fokusoitunutta työskentelyä, vaan lähtee ihan oikeastaan mistä tahansa ihmisten välisistä kohtaamisista ja ulottuu ikään kuin yhteiskunnan joka tasolle. Ja sen tähden on alettu puhumaan tämmöisestä traumainformoidusta organisaatiosta. Nyt voitaisiin katsoa tämä video. Tämä on ihan opetuskäyttöön laadittu video, ja siinä alussa sanotaan, että tämä on tai että voi järkyttää joitakin katsojia, mutta tarjotaan lopussa paikkoja, joihin voi ottaa yhteyttä. No, ne on toki irlantilaisia yksiköitä, ne ei meitä auta. Mun mielestä tämä on ihan suhteellisen kevyt piirretty video, että en ole sillä tavalla huolissani, mutta toki esimerkiksi Mieli ry:n kautta ja omasta työterveydestä saa apua, jos tämä nostaa pintaan jotakin sellaista, mitä ette ole aiemmin tullut ajatelleeksi. Mutta siis ihan ammattilaisten opetuskäyttöön suunnattu lyhyt piirretty video. Niin kiitos, jos saan nyt tämän sitten pyörimään sieltä avustetusti. Whenever Mum went away, he would come into my room. He said I made him do it, and that it meant he loved me. It always made me feel powerless, ashamed.
I never knew when an argument would turn into a fight. I was always scared, always on edge, always had to be ready to defend myself. My late husband was very controlling, always put me down, told me what to wear or cook. He'd get angry if I didn't do things right. I had no choice or control. It made me feel useless. I had no confidence in the end. So I zoned out, pretended it wasn't happening. It's so difficult to trust people now. I just freeze and float away in my head when I feel powerless. Now I just get angry a lot. Feel like I want to fight. Sometimes I worry I'm just like him. I find it difficult to do things myself, and I get really nervous when I have to talk to new people. I avoid them when I can. What we went through was traumatic because we were harmed physically, emotionally, and felt like we were in real danger. Traumatic experiences can be things that happen once, a serious accident or assault. Or it can be where traumatic things keep happening, like physical or sexual childhood abuse, or domestic abuse, or relationships where you can't be yourself, where you're put down or bullied. It can make you feel powerless, trapped or betrayed. The sense of confusion, shame or fear can be overwhelming, especially if there is no one you feel able to tell. Even after it's over, it's harder to get on with life and feel safe. Trauma is more common than most people think. Almost one in five adults has experienced physical or sexual abuse in their childhood. And more than a quarter of all women have experienced domestic abuse. Some people recover after traumatic events. Some people aren't affected as much. Having good, safe, supportive relationships with other people can really help. But lots of people continue to be affected by trauma, sometimes long after it happened. For most of us, traumatic or adverse childhood experiences like these affect our body's response to stress, affecting our physical health as well as our mental health. The impact of trauma can also make it harder for us to learn and to realise our full potential. One of the most worrying things about the experience of trauma is that it can make us avoid people and places, even if they are there to help, like doctors, teachers, social workers, carers, colleges, councils, community centres, employers, advisors. Because most trauma experiences happen in relationships with other people, we can find it difficult to trust people or feel safe. And sometimes the way we react to help ourselves feel safe pushes people away and makes it even harder to get the help we need. It's like our brains learn survival tricks to get us through the trauma at the time, like priming us for danger, making us run away, shutting down when we feel upset. It might look like we have a short fuse, like we're unfriendly, or we're just a bit absent. Anything, however small, that reminds us of that trauma can set off our own unique trauma response to protect ourselves, making us avoid the people and places that we need the most, like you. But there are things you can do to help me trust you enough so I feel safe and I don't shut down or avoid you. You can offer me a different relationship that doesn't remind me of the one I had when I was a kid. One where I feel safe, I feel empowered, and I have choice and control over what happens to me. One where we work together and I can trust you. This is called being trauma-informed in the way you work. Being trauma-informed means thinking about what will make me feel safe. It might mean offering me choice over the sex of the person offering me care or support, especially if it involves intimate care or examinations. Unfortunately, your usual care worker, Heather's off sick. We'll be sending someone else instead.
Do you have any preferences about who comes instead? Well, I'd feel more comfortable with someone I've met before. Most importantly, I'd like a woman. Well, how about June? She's worked with us for 3 years. If there's anything you'd like her to do that Heather normally does, just ask. Trauma-informed means empowering me to have control and take an active role in what happens to me. We know some people don't like coming to the dentist, so is there anything that you're worried about or scared of? I can tell you each step I'm doing, so there are no surprises if you'd like. If you need me to stop, how will you tell me? Trauma-informed means helping me to trust you by being clear about what will happen, doing what you say you will do when you said you would do it. Unfortunately, our advisors are running about 30 minutes late. I'm so sorry about that. Are you able to stay, or can we make another appointment for you? Many of us at work will have had our own experiences of trauma in our own lives, or we might witness or hear about it in the course of our work. So the same principles apply to all of us. We all need to take care of ourselves by making sure we're safe and connected to the people and activities that matter to us. Can you think of anyone you've met or worked with recently that a trauma-informed approach would have made a difference to? Are there any trauma-informed changes you might make that could make a difference? So if you offer me safety and choice, if you collaborate with me and empower me and help me trust you, then you will help me work with you. Even if I only meet you once, even briefly, you can give me a different kind of relationship. One where I feel valued and valuable, connected and safe. And when that happens over and over again with everyone that I meet, I can learn that it's safe to make connections with people. It is those connections that we all need to access life chances and reach our full potential. No niin, toivottavasti lyhyt video antoi joitakin ajatuksia siitä, kuinka loppujen lopuksi pienillä asioilla ja teoilla voidaan vaikuttaa siihen, että traumatisoituneen henkilön on helpompi toimia yhteistyössä eri ammattilaisten ja viranomaisten kanssa. Aksentti oli videossa vähän haasteellinen, mutta tosiaan nämä 4 asiaa, josta ennen videota puhuin, niin oli ne tärkeät siinä. Eli miten eri kohtaamisissa ennakoitavuutta, turvaa, omaa kontrollia ja luottamusta pystytään vahvistamaan, niin ne on asioita, jotka sitten saa sen vuorovaikutuksen sujumaan helpommin. Vielä palaan sitten hiukan tähän altistamiseen, joka ehkä on jotenkin pelottava sanana. Se tarkoittaa tosiaan trauman käsittelyä, traumatapahtuman kohtaamista uudelleen turvallisissa olosuhteissa yhdessä trauma-ammattilaisen kanssa. Ja haluan ihan lyhyesti tästä altistamisesta puhua sen takia, että siihen ehkä liittyy myös monia pelkoja ja sellaisia ennakkoluuloja ja palata siihen ajatukseen, että kyse todellakin on siitä, milloin on oikea hetki trauman hoidossa lähteä traumaa käsittelemään ja altistamisen kautta ja toisaalta siitä, että milloin tai niin kuin kenen kohdalla se täytyy tehdä. Ja se, kenen kohdalla, liittyy juuri siihen, että jos siitä traumatapahtumasta on jäänyt elämään sellaisia elementtejä, aistimuksia, ajatuksia, tunteita, kehoreaktioita, jotka elävät nykyhetkessä ja haittaavat
nykyistä suoriutumiskykyä ja kykyä olla ylipäätään erilaisissa tilanteissa. Ja altistamisen mekanismina tai niin kuin päämääränä on aina se, että ahdistus, jota se tilanne on tuottanut sillä hetkellä, että se koetaan uudelleen, mutta nyt niin, että siinä on mukana joku, joka pystyy jäsentämään ja olemaan mukana siinä kokemuksessa. Ja tärkeänä elementtinä se, että ahdistus tulee myös alas sen käsittelyn jälkeen. Eli saadaan lapselle, nuorelle kokemus siitä, että tämä on mahdollista kokea ahdistuneisuutta ja niin, että se myös helpottaa. Ja tämä on usein se, mikä se taustalla oleva pelko on, että en uskalla puhua, en halua muistaa sitä tapahtumaa, koska pyörryn tai kuolen tai niin kuin jotain pahaa tapahtuu. Ja altistamisella pyritään aina siihen, että osoitetaan tämä uskomus vääräksi. Eli osoitetaan, että vaikka ahdistus kasvaa lähes yhtä korkeaksi kuin se oli tapahtumahetkellä, niin se myös helpottaa. Eli sieltä on mahdollisuus tulla alas ja on mahdollista, että niin kuin siihen muistoon niin sanotusti habituoidutaan, eli sen herättämät reaktiot vähenee kerta kerralta, kun sitä käsitellään. Ja nyt mä korostan sitä, että seuraavissa esityksissä tästä kuullaan varmasti enemmän, että altistaminen on aina asia, johon täytyy kouluttautua, sitä täytyy harjoitella, sen mekanismit täytyy ymmärtää, jotta se on turvallista ja tehokasta. Eli todella niin kun on tarpeen se, että tämä melko monimutkainenkin altistamisen taustateoria ja käytännön toimet ymmärretään ennen kuin sitä aletaan toteuttamaan. Mutta silloin, kun tosiaan trauma on jäänyt elämään nykyhetkeen, niin se voi olla välttämätöntä ja silloin tulisi olla ihmisiä, jotka sitä pystyvät turvallisesti ja tehokkaasti toteuttamaan. Ja tässä siis vaan yhdestä asiakkaasta tällainen kuva, jonka avulla havainnollistetaan sitä, että todella ahdistuneisuus tämmöisen trauman käsittelyn kohdalla nousee, mutta kun se toteutetaan oikein ja turvallisesti, niin se myös ennen tapaamisen loppua saadaan laskemaan niin, että potilas voi sitten asiakasturvallisesti lähteä myöskin jatkamaan sitä päivää, vaikka niistä vaikeista asioista on puhuttu ja niitä on käsitelty jollain tavoin. No, miten sitten perustella lapselle tai nuorelle sitä, että traumaa voisi olla hyvä käsitellä, siitä olisi ehkä hyvä puhua tai sitä olisi tarvetta lähestyä? Tai miten perustella vanhemmalle, että lapsen kokemaa traumaa olisi hyvä käsitellä, eikä vain kaikissa tapauksissa jättää sitä taakse ja mennä eteenpäin, vaikka sitäkin eteenpäin menemistä toki tarvitaan ja siihen tuetaan myös. Aina perusteluja ei toki tarvita, vaan asiakkaalla voi olla omakin halu jakaa se tilanne. Ja erityisesti kun me ollaan tehty töitä pakolaistaustaisten lasten ja nuorten kanssa, niin ollaan havaittu, että tämä aikaikkuna, kun lapsella tai nuorella on halu ja tarve puhua, olisi hyvä nähdä ja pystyä hyödyntämään, koska se ikkuna saattaa myös sulkeutua. Eli esimerkiksi pakolaislasten ja nuorten kohdalla tilanne on usein se, että sitten kun Suomessa on oltu jonkun aikaa, turvapaikka on saatu ja arki alkaa niin sanotusti rullaamaan, niin syntyy ajatus siitä, että nyt ei enää käsitellä vanhoja asioita, ne on ollutta ja mennyttä, vaan nyt mennään eteenpäin.
mikä on siis todellakin hyvä asia, mutta usein pettymyksiä tulee siitä, että jos oireet kuitenkin jatkuu, on tätä ylivireyttä, on näitä väkisin mieleen tunkevia mielikuvia ja kehon tuntemuksia, eikä päästäkään etenemään opinnoissa tai ihmissuhteissa sillain, kun haluttaisiin. Mutta että jos siinä alussa on se tarve puhua, niin olisi myös hyvä, että niitä kuuntelijoita olisi tarjolla. No, ylipäätään, miten trauman käsittelyä asiakkaalle voi perustella, niin se toki täytyy lähteä siitä ymmärryksestä, mitä asiakkaan arki ja sen hetkiset kokemukset on, mitkä asiat haittaavat nykyhetkeä, mitkä koetaan vaikeiksi. Eli psykoedukaatio, jota me annetaan, täytyisi aina sitoa hyvin konkreettisesti ja intensiivisesti juuri sen henkilön tilanteeseen. Yleinenkin psykoedukaatio, jota me saadaan esimerkiksi lehtisten ja muiden avulla eri diagnooseista tai muuta, on toki hyvä, mutta jos meillä on mahdollisuus tavata lasta ja nuorta vastaanotolla tai muualla, niin silloin se pitäisi myös se psykoedukaatio räätälöidä juuri sen henkilön tosiaan arkeen ja niihin haittaaviin asioihin ja lähteä perustelemaan sitä hoitoa niistä asioista käsin, joita asiakas itse tunnistaa haitallisiksi. No, yksi asia, mikä ei nyt perusteluihin niinkään liity, mutta on se, että mitä todettiin jo aikaisemmankin esityksen yhteydessä, että olisi aivan välttämätöntä, että tätä hoitoa, tai ei ehkä hoitoa, mutta mielenterveyden tukea saataisiin myös alemmille tasoille, eli kaikkien kohdalla ei voida jäädä odottamaan erikoisosaamista ja vain erikoissairaanhoidon toimenpiteitä, vaan tämän traumainformoidunkin organisaation periaatteiden mukaisesti meidän pitäisi saada sitä tietämystä useille eri ammattilaisille niin, että eri tasoisesti mielenterveyden ongelmista kärsiviä lapsia ja nuoria voidaan auttaa juuri niissä konteksteissa, missä he toimivat, oli se sitten koulu tai maahanmuuttajien asumisyksikkö tai työpaikka tai mikä tahansa, sillä tasolla, kun sen yksikön ammattilaisilla on valmiuksia. Ja toki myös perusterveydenhuolto ja muut tulee jo sitten todella lähelle sitä, missä pystytään tekemään paljon paljon asioita traumatisoituneiden ihmisten hyväksi. Toki joissakin tapauksissa sitten tarvitaan erikoissairaanhoidon toimenpiteitä ja muuta, mutta että tavallaan pystyttäisiin vielä tehokkaammin jakamaan sitä vastuuta ja työtä ja näkemään esimerkiksi tämä vakauttamisen ja trauman käsittelyn rooli eri ammattilaisten yhteistyönä ja varmaan jatkumonakin jossain tilanteessa. No sitten tähän trauman käsittelyn perusteisiin liittyy lasten kohdalla aina kiinteästi myöskin se vanhemman rooli ja yhtenä tärkeänä kysymyksenä on se, että voiko vanhempi ymmärtää trauman käsittelyä lapsen kanssa tai siis sen tarpeellisuutta ja sen turvallisuutta ja hyötyjä, jos ei ole itse saanut kokemusta siitä. Ja tähän varmaan kuulijoiden joukossa on paljonkin kokemuksia ja tietoa, miten tämä asia on ja miten se hoidetaan, mutta todellakin semmoinen asia, joka väkisinkin tulee eteen silloin, kun lasta ja nuorta hoidetaan. Ja ihan muutamalla sanalla menisinkin nyt sitten tähän vanhemmuus- ja trauma-teemaan. Lähinnä siitä näkökulmasta, kun tilanne on se, että sekä vanhempi että lapsi tai joissakin tapauksissa koko perhe on altistunut
järkyttäville tapahtumille, väkivallalle tai muulle, joka vaikuttaa heidän jokapäiväiseen elämäänsä. Ja tämmöisissä olosuhteissa on tärkeää huomata se, että vanhemmuus muokkautuu aina niihin olosuhteisiin, missä eletään. Eli vanhemmat alkavat tukea sellaisten taitojen kehittymistä lapsessaan, joista tälle on hyötyä juuri siinä elinympäristössä. Mitä muuta vanhempi oikeastaan voisi tehdä, kun tukea juuri niitä taitoja? Mutta jos olosuhteet muuttuvat, ja muuttuvat siis vaikkapa turvallisemmiksi, tai päästään vaikkapa uuteen kotimaahan, tai perheväkivalta loppuu, niin todennäköisesti myös ne taidot, joita lapsessa on tuettu, ne selviytymismekanismit, joita hänelle on opetettu tai joiden kehittymistä on vahvistettu, niin ne muuttuvatkin ehkä käyttökelvottomiksi tai sitten jopa haitallisiksi. Monesti esimerkiksi pakolaistaustaisten lasten ja nuorten kohdalla tällainen itsenäisyys, jota on tuettu ja jota on ollut pakko kehittää, että selvitään, hoidetaan omat asiat hyvin pienestä, miksei myös tietysti väkivaltaa sisältävissä perheissä ja tapahtuu näin, että se sellainen itsenäisyys, jota lapsessa on ehkä tuettu omien asioiden hoitaminen ja niin kuin sellainen ehkä vähän isomman lapsen roolissa toimiminen on ollut tapoja selviytyä siitä ja ehkä tosiaan vanhempi huomaamattaankin jopa tukee tällaisia keinoja, niin sitten kun tilanne muuttuu, lapsi vaikkapa sijoitetaan tai tosiaan päästään muuttamaan toiseen maahan, niin tällainen liika itsenäisyys saattaa aiheuttaa ongelmia ja konflikteja sitten sen suhteen, kun auktoriteetti yhtäkkiä tuleekin ylhäältä päin ja on paljon sääntöjä ja lapsi asetetaan uudestaan ikään kuin siihen lapsen asemaan ja siihen ikätasoaan vastaaviin sääntöihin ja rajoituksiin. Ja tosiaan yhtenä asiana myöskin se, että vanhemmat saattaa kokea tarvetta suojella lapsiaan kaikelta vielä silloinkin, kun se aktiivinen uhka on poistunut tai päättynyt. Ja tämäkin on sellainen asia, mikä on hirvittävän ymmärrettävä ja vaikka se voi olla niin kuin lapselle haitallistakin, että toinen vanhempi tai sitten tämmöisessä pakolaisuuden olosuhteissa vaikka molemmatkin vanhemmat käyttäytyy näin, niin se pitää purkaa sieltä vähitellen, jotta vanhemmille jää aikaa myöskin sopeutua siihen muuttuneeseen tilanteeseen. No silloin kun sekä lapsi että vanhempi on kokenut jotakin traumaattista. Tässä puhutaan nyt äideistä, pitäisi aina muuttaa sana ihan vanhemmiksi. Toki tämä sama koskee myös isiä, mutta on toki niin, että kun lapsi oireilee, jos lapsi oireilee traumaoirein, niin ne oireet saattavat muistuttaa myös vanhempaa niistä omista traumoista ja niiden kohtaaminen jo sinänsä saattaa olla traumatisoituneelle vanhemmalle todella vaikeaa ja ahdistavaa ja saattaa käydä niin, että vanhempi tällöin jopa vetäytyy siitä vuorovaikutuksesta lapsen kanssa. Ja johtuen tästä tai muista asioista vanhemmat saattaa nähdä itsensä vaurioituneina ja kyvyttöminä suojelemaan lasta, mikä on sitten toki joissakin tapauksissa musertava tunne siitä, että on epäonnistunut oman lapsen suojaamistehtävässä hyvin tämmöisessä perustavanlaatuisessa vanhemmuuden onnistumisessa.
Mutta taas yksi positiivinenkin lause mahtuu joukkoon, eli ihan tutkimuksissakin on osoitettu, että joissakin tapauksissa, vaikka ympäröivät olosuhteet olisi kuinka haasteellisia, niin voi olla myös niin, että se vanhemmuuden osa-alue on se, mikä säilyy parhaiten, ja se voi tuoda tällaiseen kaoottiseen ja hankalaan elämäntilanteeseen mielekkyyttä ja tarkoitusta ja elämään keskittymistä. Ja palvella sitten myös vanhemman näkökulmasta tosiaan sitä niin kuin halua selviytyä ja mennä eteenpäin ja saada asiat järjestykseen. No, sitten yksi asia, joka toki ammattilaisia aina mietityttää ja mitä yhdessä eri ammattilaisten kanssa meidänkin monissa hankkeissa on mietitty, että missä järjestyksessä sitten hoidetaan silloin, kun koko perhe on traumatisoitunut. Ja ne vaihtoehdot voi olla, että teille tulee mieleen muitakin vielä, mutta on tietysti se, että lasta hoidetaan vanhemman kautta, eli varsinkin pienten lasten kohdalla se, että tuetaan vanhempaa ja vanhemman tuen avulla lapsi sitten tulee hoidetuksi tai hänen terveyttään, niin mielenterveyttään tuetaan, kun vanhempi saa hyviä työkaluja siihen ja vanhemman oman mielenterveys myöskin kohenee. No, toinen vaihtoehto voisi olla se, että nähdään, että ensin täytyy vanhemman saada hoitoa omaan traumatisoitumiseensa ja sitten on lapsen vuoro. Ja siinä toki rinnalla usein sitten vakauttaminen lapsen osalta sen vanhemman traumahoidon ajan. Sitten voi joissakin tapauksissa olla rinnakkainen traumatyöskentely niin, että lapsi saa omaa hoitoaan, vanhempi omaa hoitoaan ja hoitavat tahot ovat tietoisia siitä, mitä kummassakin prosessissa on meneillään. Tai sitten niin, että vanhempi on mukana lapsen siinä yksilöllisessä traumatyöskentelyssä, eli lapsi saattaa pistää ajallisesti etusijalle tai joka tapauksessa miten vaan, mutta että vanhempi pääsee siihen osallistumaan. Varmaan mitään taaskaan vastakkainasettelua tästä ei kannata tehdä, eikä sanoa, että tämä on parempi kuin toinen, vaan että tärkeää olisi se, että valinta siitä, miten toimitaan, mikä näistä järjestyksistä tai menettelyistä valitaan, on tietoinen, että sille on joku perustelu, miksi nyt lähdetään toimimaan näin. Liittyy se sitten tähän trauman luonteeseen tai perhetilanteeseen, perheen rakenteeseen, vanhempien kapasiteettiin työstää omaa traumaansa tai toimia vanhempana, mitä ikinä, mutta että sillä olisi perusteet, miksi toimitaan näin. No, vielä tekee mieli sanoa jotakin perheen roolista nimenomaan nuoruusikäisten lasten osalta. Tuntuu, että usein nuorilla ihan taas kehityspsykologisestikin ymmärrettynä on tarve puhua myös yksin ja toteuttaa sitä omaa identiteettiään ja yksilöllisyyttään ilman vanhempaa. Mutta tämä on nyt ihan oma kokemus, eikä edusta mitään tutkimusta eikä laajempaa näkemystä, mutta oma kokemus on se, että se luottamus vanhempiin saattaa tulla esiin sen hoidon aikana, kuitenkin, vaikka alkuperäinen asetelma olisi se, että missään nimessä vanhemmalle ei kerrota mitään, eikä yhteyttä tai luottamusta sinne ole. Et saattaa olla, että se etenee vähän tällaisten askeleiden kautta, että aluksi nuori ei ylipäätään ole innostunut mistään traumahoidosta, vastustaa sitä. Sitten hän saattaa hyväksyä sen, että hoitoon lähdetään tai että sitä käsittelyä tehdään, mutta eivät missään nimessä halua, että vanhemmat tulevat mukaan. Ja sitten, jos hyvin käy, niin kolmas askel saattaa olla se, että sekä hoidon merkitys alkaa aueta, miksi tällaista tehdään, ja käsitellessään niitä
traumatapahtumiaan nuori saattaa myös ymmärtää, että vanhemmat joku tai joku muu tukeva henkilö, joka heistä on sillä hetkellä vastuussa, on kuitenkin tärkeä tai ovat tärkeitä ja että heihin liittyy hyviä ominaisuuksia ja että se halu suojata esimerkiksi on ollut aito ja siinä on tapahtunut ihan hyviä asioita siinä vuorovaikutuksessa kuitenkin, vaikka sukset on mennyt pahasti ristiinkin. Ihan viimeisenä asiana tähän teemaan liittyen haluaisin sanoa, että lapsen traumahoito voi onnistua myös silloin, kun perheolosuhteet ovat turvattomat. Meillä on nyt sellainen yksi artikkeli juuri arvioitavana, jossa tämä on nyt Gaasan alueella toteutettu tutkimus, jossa todettiin, että tällaisesta tietystä luokkamuotoisesta traumainterventiosta itse asiassa hyötyivät eniten ne, joilla kiintymyssuhteet omassa perheessä eivät olleet tiiviit tai siellä oli muuta tällaisia niin kuin ei-optimaalisia perheen välisiä suhteita. Eli tällainen niin sanottu kompensaatiohypoteesi sai tukea, eli lapset ottivat ikään kuin siitä ryhmämuotoisesta interventiosta kaiken irti ja niistä ihmissuhteista ja vertaistuesta, jota oli tarjolla siinä ryhmämuotoisessa traumahoidossa. Tämä on yksittäinen tutkimus, enkä halua väittää, että asia on aina näin, mutta ehkä sen haluaisin sanoa, että ei missään nimessä saa jättää lasta hoitamatta sen tähden, että perheolosuhteet ei ole optimaalisia tai vanhemmilta ei saa aivan täydellistä tukea tai apua siihen traumatyöskentelyyn, vaan silloin etsitään niitä keinoja, miten hoidosta voi tehdä turvallista ja tehokasta myös niissä olosuhteissa. Mutta vähän liian usein ehkä törmää siihen, että jätetään hyvin pitkäksi aikaa hoitamatta ja seurantaan silloin, kun ajatellaan, että perhetilanne ei tue traumahoitoa ja ikävä kyllä joidenkin lasten kohdalla tilanne on se, että perheolosuhteet eivät välttämättä muutu sen lapsuuden ja nuoruuden aikana ja silloin se ikkuna myöskin siihen traumahoitoon tietysti menetetään. Olen puhunut tässä jo jonkun verran pakolaistaustaisten lasten ja nuorten trauman kohtaamisesta ja tiedän, että kaikkia kuulijoita tämä ei toki kosketa, mutta käyttäisin siihen nyt pienen hetken kuitenkin aikaa, koska tästä ehkä ei vielä niin paljon ole sitä tietoa Suomessa ja joitakin perusperiaatteita voisi olla hyvä siitä jakaa. Ihan ensimmäisenä haluan sanoa, että se mielenterveyden tuki pakolaislasten ja perheiden osalta on samaa kuin muillekin. Eli semmoinen liika vierauden tunne tai ajatus siitä, että pitäisi olla erikoisosaamista, niin voidaan ehkä unohtaa, vaan pikemminkin rohkeasti ottaa käyttöön ja soveltaa niitä keinoja, mitä omassa työkalupakissa on. Joitakin eroavaisuuksia toki on lähtien ihan siitä, että on kulttuurisia eroja mielenterveyden käsitteen ymmärtämisessä ja asenteissa sitä kohtaan. Eli taas se, että tässä meidän yhteiskunnassa muistetaan selittää auki se, mitä mielenterveys ja mielenterveyden hoito meillä tarkoittaa ja poistetaan tällaisia vääristyneitä käsityksiä siitä, että mielenterveyden tuki olisi pelkästään sitä, että ajatellaan, että joku on hullu ja siitä käsin toimitetaan sitten lukkojen taakse tai hoitoon. Tämä nyt on hyvin karrikoitu esimerkki, eikä se toki näin ole kaikkien osalta tällaisia oletuksia, mutta joka tapauksessa se, että muistetaan ikään kuin kertoa siitä, mitä mielenterveyden tuella tarkoitetaan. Nämä sitaatit on tällaisesta viimeaikaisesta kollegoiden tutkimuksesta, ei Suomesta vaan muualta, ja jossa on kartoitettu tosiaan nuorten asenteita
tai nuorten ajatuksia traumahoitoa kohtaan. Luottamuksen puute ja negatiiviset asenteet ylipäätään terveyspalveluita, mutta myös mielenterveyspalveluita kohtaan on ehkä vielä yleisempiä kuin lapsilla ja nuorilla yleensä. Ja ne voivat toki selittyä lähtömaahan liittyvien kokemusten tai siihen turvapaikan hakuprosessiin liittyvien kokemusten kautta. Ja se luottamus, josta aiemmin jo oli puhetta, täytyy todellakin rakentaa jokaisen kanssa erikseen ja ajatella niin, että tosiaan nämä lapset ja nuoret on kohdanneet asioita ja ihmisiä, joiden jälkeen heillä ei ole syytä niin sanotusti luottaa yhteenkään uuteen ihmiseen, vaan se todellakin rakennetaan sitten niiden uusien kokemusten ja havaintojen kautta. No, sitten on kieleen ja tulkkaukseen liittyviä haasteita, joiden kanssa voisi viettää monta päivää niitä purkaen, mutta ehkä sellaisena yhtenä asiana voisi sanoa juuri sen, että usein kyse on siitä, että saadaan ensin tulkki ymmärtämään, miksi näistä esimerkiksi, jos puhutaan trauman käsittelystä tai jopa altistamisesta, miksi näin tehdään, saada tulkin luottamus siihen, että ammattilainen tietää, mistä on kyse ja että tämä on turvallista ja vaikka näyttää siltä, että asiakas välillä on surullinen tai ahdistunut, niin terapeutti tai traumatyötä tekevä silti tietää, missä mennään. Eli myöskin tulkkia koulutetaan tähän tulkkauksen sisältöön. No, useat traumatapahtumat ja kompleksitraumatisoituminen toki valitettavan usein pakolaislasten ja nuorten kohdalla on todellisuutta. Ja edellisessä esityksessäkin tuli joitakin asioita esiin, että mitkä ei esimerkiksi meidän traumascreenausvälineissä ole olemassa, on sellaisia tapahtumia ja hyvin graaveja traumakokemuksia, joita me ei voida osata kysyä, vaan ne on asioita, jotka sen luottamuksen kautta tulee siihen traumatyöskentelyyn ja joiden käsittelyyn myöskin itsellä sitten sen lapsen ja nuoren kohtaavana ammattilaisena täytyy olla erityisiä valmiuksia ja vahvuutta niin, että lapsi tai nuori voi luottaa siihen, että on olemassa joku henkilö, joka ei järkyty tai voi toki järkyttyä, mutta joka ei murru näiden hyvin graavienkaan yksityiskohtien alle, mitä näistä hänen kokemistaan tilanteista tulee. Hyvin moni lapsi tai nuori mun kokemuksen mukaan pakolaistaustainen suojelee myöskin työntekijöitä niiltä järkyttäviltä kokemuksilta ja asioilta, mitä he on kokenut, ja ajattelee, että tämä on liian kauheata, tätä ei voi kenellekään puhua siksi, että kukaan ei sitä kestä. Ja sitten todella tämä ylisukupolvinen ja useita perheenjäseniä koskeva samanaikainen traumatisoituminen on se, mikä tulee huomioida, niin kuin äsken jo vanhemman roolista puhuttiin. Yksin tulleiden nuorten kohdalla toki se absoluuttinen yksinäisyys ja perheessä erosta oleminen ja sen perheyhteisön puuttuminen on toki asia, joka sitten tuo uusia haasteita myöskin trauman käsittelyyn. Ja sitten myöskin trauman käsittelyn sekoittuminen turvapaikkapuhutteluun tai turvapaikkaprosessiin ylipäätään saattaa johtaa hoidosta kieltäytymiseen tai pelkoihin sitä hoitoa kohtaan. Ylipäätään voitaisiin sanoa, että ehkä jonkun verran meillä ja maailmalla, toivottavasti ollaan 2011 vuodesta tultu edistytty, mutta varmasti edelleen jonkun verran sitä mielenterveyteen liittyvien tarpeiden ja palveluiden suhteen maahanmuuttajien osalta on
edelleen, eli tavallaan pitäisi sitä räätälöintiä vielä tehdä ja jatkaa. On paljon keskeytyneitä hoitoja ja vastaanottokäyntien väliin jättämistä tässä kohderyhmässä. Ja tämä saa aikaan toki sitten sen, että turvaudutaan niihin omiin selviytymiskeinoihin ja se haitallinen kehä ja oireet saattaa pitkittyä. Trauman hoito pakolaisten suhteen ja näiden heidän traumatapahtumien hoidon suhteen laahaa ehkä jäljessä sitten muiden traumaryhmien hoitoa. Tällaisia näkemyksiä ainakin maailmalta esitetään. Mitä me voidaan tehdä, ja tämä nyt pätee mun mielestä muuhunkin kuin tosiaan vain maahanmuuttajien tai pakolaistaustaisten henkilöiden hoitoon, on se, että sitä luottamusta rakennetaan aina lasten ja nuorten jokapäiväisessä toimintaympäristössä, vastaanottokeskuksissa, kouluissa, naapurustossa ynnä muualla, koska vain tällä tavalla voidaan saada aikaan sitä osallisuuden kokemusta ja sosiaalista vuorovaikutusta ja luottamusta siihen, että apua voi hakea. Et ollaan ihan omissa tutkimuksissakin havaittu se, että kun sitä apua viedään tai mielenterveyden tukea sinne esimerkiksi asumisyksiköiden tasolle, niin vaikka välittömästi ei ole mitään vaikutuksia, niin sitten pitkällä aikavälillä nähdään, että se niin kuin luottamus palveluihin ja tosiaan tämmöinen help seeking behavior saattaa lisääntyä. No sitten missiona on tietysti terveydenhuollon työntekijöiden ymmärryksen ja tietotaidon lisääminen näistä näyttöön perustuvista menetelmistä ja niiden soveltamisesta ja turvallisuudesta myös pakolaislasten ja nuorten kanssa. Ja sitten vielä kertaalleen tämä, että muiden kuin traumaspesialistien kouluttaminen mielenterveystyöhön, eli tukea jalkautettaisiin lähemmäksi lapsia ja nuoria ja lisättäisiin sitä kapasiteettia yhteiskunnan kaikilla tasoilla. No sitten ihan lyhyesti jotakin innovatiivista, vaikka tuntuu, että onko aikaa innovatiivisuudelle, kun hyvä kun selviää nykyisistä tehtävistä, mutta ehkä aina jotakin pitää olla sellaista uutta ja mietittävää, vaikka ne ei nykyhetkessä toteudukaan, niin joku siemen voi jäädä elämään ja joskus vielä päästään lähemmäksi näitä. Itse asiassa, kun mietin näitä uusia tuulia, niin huomasin, että siteeraan kahta tutkimusta, josta molemmat ovat noin 10 vuoden takaa, että ihan hirvittävän uusista tuulista ei tavallaan ole kyse, mutta ehkä kertoo myös siitä, että asioiden kehittyminen todellakin näin vaikeissa asioissa, kun traumanhoito vie aikaa. Ensimmäisenä on tällaiset hoidon algoritmit ajatus. Eli tämä ajatus lähtee siitä, että kun me tiedetään riittävän paljon tällaisia taustatekijöitä sille, miksi juuri tietynlainen hoito tai lääke tai hoitopaketti toimii juuri tietylle kohderyhmälle, niin meille tarjoutuu mahdollisuuksia tähän räätälöintiin ihan eri tavalla. No, tämä tarkoittaa tietysti sitä, että niitä erilaisia hoitopaketteja ja menetelmiä ja työkaluja täytyy myös olla tarjolla. Toisin sanoen ammattilaisilla täytyisi olla repertuaari erilaisia koulutuksia ja työkaluja ja menetelmiä. Mutta oma näkemykseni on se, että tässä suhteessa Suomi on aika hyvissä kantimissa. Meillä on monia ammattilaisia, jotka ovat käyneet monia eri koulutuksia. Heillä on tällaista tietotaitoa ja työvälineitä hyvin paljon. Mutta ongelma on ehkä tällä hetkellä se, että ei vielä tiedetä tai ei olla otettu aikaa miettiäkseen sitä, kenelle erityisesti sopii tämä työmenetelmä, tämän koulutuksen opit tai tämä interventio ja milloin otan sen käyttöön kenen asiakkaan kanssa. Mutta tämmöisten kaavioiden, kuten tässä Langin ja kumppaneiden traumafokusoitua kognitiivista käyttäytymisterapiaa koskevassa
artikkelissa on esitetty, tällaisten periaatteessa algoritmien avulla on mahdollista löytää kullekin yksilölle se sopivampi tai sopiva hoito niin, että näiden näyttöön pohjautuvien interventiopakettien hyödyt saadaan tosiaan parhaiten esiin. Eli tähän suuntaan Suomessakin koulutusten luvatussa maassa voitaisiin varmaan pyrkiä tulevaisuudessa ja käyttää myös työyksiköiden aikaa tähän. No sitten toinen kiinnostava, ei myöskään aivan uusi asia, mutta kuitenkin sellainen, jota ei ehkä Suomessa olla päästy vielä toteuttamaan, on tämmöinen treatment of choice-näkemys, joka todellakin nyt sitten tuo sen asiakkaan oman mielipiteen tai päättelyn keskiöön. Eli on alustavia tutkimustuloksia esimerkiksi kivun hoidosta siitä, että kun henkilö saa itse valita oman hoitonsa muodon tai tyypin, niin hoitotulos paranee. Ja tämä miksi näin on, niin se perustuu hyvin paljon siihen kontrollin tunteeseen, mitä yksilöllä on. Eli erityisesti nämä tutkimukset tukee sitä, että näitä tuloksia niillä henkilöillä, joilla oli tällainen erityinen tarve kontrolliin, ja kun he saavat valita oman hoitonsa, niin he myös hyötyvät siitä. Ja toinen tärkeä asia, mistä tämä lähtee, on tietenkin se, että asiakas saa riittävästi tietoa siitä, mitä eri hoidoissa tulee tapahtumaan ja mitkä on niiden vaikutusmekanismit, eli tämä ennakoitavuus ja oman kontrollin käsite. Eli se vaatii tietenkin hyvin paljon meiltä ammattilaisilta kykyä pureskella se vaativa teoreettinen tai menetelmällinen tieto asiakkaan kielelle ja selittää se ymmärrettävästi, miksi esimerkiksi miten nämä kaksi eri hoitoa eroavat toisistaan, eroavatko ne kestoltaan, intensiteetiltään, onko toisessa enemmän sitä vaikkapa trauman käsittelyä kuin toisessa, mitä eri asioita siihen liittyy, ja sitten osallistaa asiakasta siihen. Eli vaikka ei mentäisikään ihan siihen, että asiakas itse osallistetaan siihen täysin siihen hoitomuotonsa valintaan, tätä varmasti tehdään jo todella paljon, ja opiksi voisi ehkä ottaa sen, että se hoidon rakenne ja mekanismit todella selitetään ymmärrettävästi ja perusteellisesti osana sitä psykoedukaatiota. Omana tällaisena yhtenä kokemuksena oli yksi nuori, jonka kanssa tein tällaista traumafokusoitua hoito- tai tämmöistä interventiota, ja hän totesi, että sitten jälkeenpäin, kun mä sanoin, että mitä sä niin kuin pidit tästä menetelmästä, että tämä on ehkä sellainen, mitä Suomessa ei ole vielä kauheasti käytetty, niin hän sanoi, että hänen mielestään nuorille pitäisi tarjota näitä vähän pelottaviakin hoitoja, ja viittasi sillä siis tähän trauman käsittelyyn, että jos sellaista ei koskaan tarjota tai kerrota, että tämmöinen on mahdollinen ja miten tämä nyt sitten auttaa, että siihen traumatapahtumaan mennään, niin ei nuori tietenkään osaa sellaista myöskään pyytää eikä arvioida, koska olisi oikea hetki tähän ryhtyä. Ja hänen kohdallaan se oikea hetki oli juuri silloin, kun me päästiin työskentelemään, ja hän koki, että tämä oli hyvä, että tällaista aktiivisesti tarjottiin. Tämmöinen kavalkaadi erilaisia asioita, jotka liittyy trauman kohtaamiseen ja ihmisten kohtaamiseen näistä lähtökohdista käsin oli nyt mulla tänään mielessä, ja ehkä viimeisenä haluan tosiaan vielä korostaa sitä resilienssin osuutta ja toisaalta sitä, miten me voidaan sitä resilienssiä ja pärjäävyyttä kasvattaa aika niin kuin lohduttomistakin lähtökohdista käsin, että monesti kuullaan sitten se hiljaisuudesta se laulu tai tähdet näkyy siinä vaiheessa, kun joku toivo alkaa nousta, vaikka tilanne on näyttänyt lähes toivottomalta ja,
ja ollaan pitkään kamppailtu jonkun asian parissa. Kiitos ja nyt varmaan